No niin, morjesta katsojat. Ja tässä mä teen videon, jossa mä testaan tällaista juomaa kuin Motor Oil, eli moottoriöljyä. Ja mä ajattelin, että tää on niin kova juttu, että mä ajattelin, että mä tarvin tähän videolle nyt henkistä tukea, niin tässä on tämmönen kiva patukoira tässä vieressä. Se on vähän laiskemon puolinen yksilö, vähän niin kuin minäkin, mutta kuitenkin tukena on vähintäänkin. Patu sanoi jotain tonne. No ei se ole juttu tuulella nyt, mutta kuitenkin tällainen tilanne. Ja tää on siis energiajuoma, tää Motor Oil. Ja tässä lukee niin kuin Mental Lubrication. Ja tässä lukee Energy Drink. Ja Natural Caffeine. Jos mä lausin sen oikein, Caffeine, sen kyllä meinataan, sen mä tiedän. Ja for internal use only. En tiedä mitä se tarkoittaa johonkin tiettyyn käyttöön ainoastaan, mutta en oo kielimiehiä, joku voi tulkata, joku joka on vähän etevämpi siinä englannin kielessä, mutta mennään nyt itse asiaan ja maistellaan tätä juomaa eikä höpötellä. Mä oon tässä just vanhempien luona ja täällä kun ne on töissä ja mä oon täällä nyt päivän täällä, niin on tylsää, niin mä ajattelin videon tehdä. Ja tällainen, kun testaa muutenkin, niin sama saa sitten videolle kuvata ja laittaa tupeen, että heittää vähän arvioja kehiin. Mä arvostelen ensin haju. Tää kyllä tuoksuu ihan perusen energiajuomalta hyvinkin. Mä en oikein osaa sanoa. Tässä on joku, siis tää on mun mielestä vähän raikkaamman tuoksunen kuin semmonen joku perus ES tai patteri, mutta tää on jotenkin vähän raikkaamman tuoksunen. Tässä on joku erilainen tuoksu. Mulla on vähän nuha ollut, niin mä en tiedä, haistanko ihan kunnolla, mutta kyllä tää on vähän erilaiselta tuoksuu ainakin, mutta maistetaan se. Tää on aika mieto maku, että siis mä yleensä tykkään juoda ES, niin siinä se maku tulee tavallaan heti, sellainen tosi voimakkaan, mutta tää on semmonen miedompi tässä tää maku, että semmonen aika semmonen pehmeä energiajuoma, että se ei niinku tuu sillä hirveen pistävästi esille. Muutenhan tämä maku on hyvin perinteinen energiajuoman maku, että ehkä just suurimpana erona se, että se on mun mielestä pehmeämpi kuin monissa muissa energiajuomissa tämä maku. Tai tää. Niin en mä tiedä. En mä muuta osaa sanoa. Mä itse on semmonen ihminen, että mä kyllä tykkään vähän voimakkaammista mausta, että tää on mun mielestä vähän liian semmonen mietomaku. Tää on kuitenkin ihan hyvän makunen ja ihan juotavaa energiajuomaa, mutta en mä tätä varta vasten lähtis ostamaan. Mitäköhän mä nyt heittäisin? No heitetään nyt vaikka tää 3,5/5. Mä meinasin laittaa 3/5, mutta kyllä mä melkein ehkä täällä kuitenkin sen 3,5 pisteen enemmän. Eli 3,5/5. On tän arvosana. Kiitoksia, hyvät katsojat, ja morjesta!